Toukokuun puoliväli vuonna 2003. Kevät on täydessä vauhdissa Suomessa. Päivisin aurinko lämmittää jo, mutta öisin ilma on kylmä. Karvian hiljaisilla teillä ajaa 46-vuotias mies. Hänen nimensä on Kai Salomaa. Muutaman tunnin päästä hän katoaa kuin ilmaan. Kai Salomaa oli tavallinen suomalainen mies, jolla oli oma historiansa ja haasteensa, mutta myös läheisiä, jotka välittivät. Hänen katoamisensa ei ollut pelkkä mysteeri. Se oli tragedia, joka repi perheen ja yhteisön auki, eikä se ole saanut ratkaisua yli 2 vuosikymmeneen. 15. toukokuuta 2003 Kai nähtiin viimeisen kerran Karvian huoltoasemalla. Hän maksoi bensansa, nousi autoonsa ja ajoi pois. Tuosta hetkestä eteenpäin hänen liikkeestään ei ole varmaa tietoa. Ei videokuvaa, ei silminnäkijöitä, vain hiljaisuus. 6 päivää myöhemmin, 21. toukokuuta, perhe teki katoamisilmoituksen. Poliisi aloitti etsinnät, mutta alkuvaiheessa mitään merkittävää ei löytynyt. Kai ei vastannut puheluihin, hänen pankkitilillään ei ollut liikettä ja auto oli kadonnut hänen mukanaan. Kai Salomaa oli entinen opettaja, jolla oli taustallaan joitakin taloudellisia vaikeuksia ja pieniä rikostuomioita, mutta hän ei ollut väkivaltainen mies. Hän oli pidättyväinen, rauhallinen ja viihtyi omissa oloissaan. Monet ystävät kuvaavat häntä hiljaiseksi, mutta luotettavaksi. Poliisi aloitti katoamisen tutkinnan, mutta pian huomattiin, että mikään ei viitannut vapaaehtoiseen katoamiseen. Kain tavarat olivat kotona, eikä hän ollut tehnyt valmisteluja pakenemiselle. Tutkinta siirtyi henkirikosepäilyn puolelle. Etsinnät Karvian ympäristössä, metsissä ja vesistöissä eivät tuottaneet tulosta. Myöskään hänen autoaan ei löytynyt. Vuosien kuluessa tapaus sai yhä vähemmän huomiota mediassa. Perhe joutui jatkamaan elämäänsä epävarmuuden varjossa. Vuonna 2012, yli 10 vuotta katoamisen jälkeen, Kai Salomaa julistettiin virallisesti kuolleeksi, ilman että hänen kohtalostaan tiedettiin mitään. Yllättäen, vuonna 2023 tapaus nousi uudelleen otsikoihin. Poliisi ilmoitti, että tutkintaa jatketaan ja rikosnimike on nyt virallisesti murha. Tämä tarkoittaa, että poliisilla on syytä uskoa, että Kai ei kadonnut sattumalta, vaan että joku otti hänen henkensä. Vaihtoehtoja on monia. Joutuiko hän väkivallan uhriksi sattumanvaraisessa kohtaamisessa? Oliko kyse henkilökohtaisesta riidasta, taloudellisesta motiivista vai ehkä suunnitellusta rikoksesta? Miksi hänen autoaan ei ole koskaan löytynyt? Onko se upotettu syrjäiseen lampeen, piilotettu metsän syvyyksiin vai purettu osiksi ja myyty? Kai Salomaan katoaminen kertoo karun totuuden. Ihminen voi kadota täysin jäljettömiin jopa pienessä maassa, jossa tiet ja metsät ovat meille tuttuja. Se pakottaa miettimään, kuinka hyvin tunnemme naapurimme ja kuinka monta vastaavaa tarinaa jää kertomatta. Jos sinulla on tietoa, älä vaikene. Pienikin muisto, havainto tai juoru voi olla se palanen, joka ratkaisee tämän tapauksen. Ja perheelle, joka on odottanut totuutta yli 20 vuotta, jokainen vihje on toivon pilkahdus. Kunnes vastaus löytyy, Kai Salomaa on yhä kadoksissa ja hänen tarinansa odottaa loppuaan.